Tervetuloa Digimon World Redditsitaisi pariin! Mitäs tältä löytyy? Katso kirjahylly! Luetaanko tältä kirjoja? Luetteko te paljon kirjoja? Laitapas kommenttia, mikä on sun lempikirja? Ei mua kiinnosta. Olisiko siellä ollut vielä jotain muuta? Itse en lue hirveästi kirjoja, koska minä en osaa lukea. Minä en osaa lukea, kun lukeminen on vankkia. Haluun mennä tonne takkaan. Ensevamon! No mitä? Heitä minut tuonne takkaan. Hyvä on! Mitäs me tehdään? Jaa, erittäin hyvä kysymys! Lähetäänpä tästä tänne, mennään kertoo tolle sakeli ihme platskulle, mikä tämä nyt olikaan, että sanottais yli, että moi. Hei, sinä siinä! Siellähän on aika hiljaista tuolla kartanossa, saakeli. Ajatko sä sen jätkän karkku? Kiitos! Joo, kartano on minun nyt! Se on Mount Simonin kartano. Minä muistan, oi. Mä muistan ihan selvästi, kun se Mount Simon sanoo, että se on tuon, se on sen koti. Ihan varmasti sanoo. Saakeli, ulos sieltä! Ulos! Saakeli, jumaliste. Se olet sinä. Kiitos kun annoit minulle tämän paikan takaisin. Kaikki kaupunginsa sanoi, että minä olen likainen ja haisen ihan paskalles. Joten minä en voinut asua siellä. Mutta nyt ei tarvitse enää huolehtia. Muutes, mitä sinä olet mieltä minusta? Älä itke. Uskotko sinä, että minä olen likainen ja haiseva myös? Voi mutta Platinum Numemon, te olette kaunein ikinä näkemäni nainen. Sinä olet aivan ihana! Jotain mitä minä haluan kertoa sinulle, niin haluatko tietää minun salaisuuteni? Kerro ihmeessä. Se on kortit! Minä kerään Digimon kortteja. Sinä olet varmasti on kerännyt kortteja matkallasi myös, eikö niin? Joo. Sinä ja me molemmat, eikös? Sinä ja minä, me molemmat ymmärrätte. Ymmärrämme niiden kauneuden. Me olemme sielun kumppaneita! Jos sinä tuot kortteja tänne, minä voin vaihdella niitä vielä noin kauniimpiin. Joo, jotain. Minun keräilyjutussani on paljon kauniita juttuja. Sulla on jotain kortteja. Tehdäänkö vaihtelukauppoja? Voinko me nähdä ne? Jos sulla kortteja tässä tarvin, niin anna kaikki parhaat minulle! Sori, mutta ei sulla täällä ole mitään muita kortteja, mitä mä etin. Mitä? Jotain joo, mun Digimon on ihan perseestä, nää se ihan paskaa, saatana. Joo, kerran kortteja! Minä olen hyvin kiitollinen, joo moro. Nice guy. Minä olen nyt nice guy. Gaston. No mitä? Mä olin nice guy ja mulla lähtee tätä minua ääni. Joo. Joo, hienoa, joo, se oli semmonen sitten kyllä. Onkohan tällä paikalla enää muuta virkaa, en tiedä. Minusta tämä kartano olisi voinut olla vähän hienompi, suurempi. Mä haluun tutkia isoa kartanoa. Minä aina tykkään peleissä, jos niissä on joku oikein suuri rakennus, iso kartano tai joku linna tai joku tällainen ja sitä saa tutkia. Joo, yleensä ne on semmoset, on just mun lempipaikkoja. Digimon World 1:ssä minä tykkäsin tästä sitä Vamdemonin kartanosta. Mä luulin, että tämä olisi jonkinmoinen kopio siitä, mutta ei! Eihän tämä on ihan ihmeellinen paikka. Mitä sä nyt oikein selität? Joo, sit Epleskeipissä mä tykkään siitä linnakentästä. Nyt turpakin ja jatketaan matkaa. Hyvä on Gaston! Gaston, minä teen joten. Minä teen ihan kuten te tahdotte, Gaston. Mitäs me Gaston tehtäis seuraavaksi? Minä en tiedä, saatana, helvetin perse, saatana. Hetkinen. No mitä? Muistatko? Eikö et sä voi muistaa. Tiedätkö semmoista juttua, kun minä joskus kerran kuolin Bloomeramunia vastaan? Sinäkö kuolit? Joo, anteeksi, sain nyt sähköpostia, minä luen sen ensin. Mitä helkkaria? Kuten kerroin! Lääkäriä korteja! Säätötyjä korteja! Okei, selvä, kiitoksia. Saimme Platskulta viestiä, että haisto paska. Jaa. Mitäs me nyt teemme? Minkäs ikäinen Gaston on?
8 päivää vanha. Sittenhän teillä on vielä hyvin silleen niinku tavallaan niinku ihan silleen niinku suht koht mukavasti silleen niinku tavallaan niinku silleen niinku silleen niinku tavallaan silleen niinku tavallaan silleen niinku aikaa silleen niinku kehittyä vielä niinku parantua, tulla paremmaksi, joo. Mä veikkaan, että susta me ei ehkä saada megaa muutettua. Se on täysin ymmärrettävä. Sä oot kuitenkin tämmönen enkelityyppinen, eikö enkeleistä aika vaikea? Enkelit on ne ubereita, että niistä on vaikea saada semmonen isompi muoto vai mitä? Jaa! Haluan, että muutut Lilithmoniksi, muutu Lilithmoniksi. Miksi? Siksi, että sitten minä voin tuota noin... Kuulepa nyt! Mitä? Minä en ole kiinnostunut pikkupujista, joten haista paska! Omas on villikarudamon, varo sitä! Kyllä myös sille pärjästä, mutta sulla on vessahätä! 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 Ei hätää, Gaston rakkaani. En oo sun rakas! Mennään vessaan! Yhdessä! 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 Hiljaa! Sinä tunnet suurta kakkaa! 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 Ja mikä se oli? Minä en tiedä! Se oli jokin outo laite! Se kutsui minua, se puhui suoraan minun päähän! Se puhui minun sielulleni! Tuolla se on! Megalogrommon, minä löysin sinut! Mä tiesin, että sä oot täällä jossain. Megalogrommon, mä haluan halata sinua, sä olet niin ihana ja pyöreä. Minä tuon kaiken paloiksi! Nämä kynnet, tämä keho. On patettista, että minä käytin niitä pahoihin voimiin. Vaikka sinulla olisi suurta voimaa, sinä et saa menettää itseäsi. Kuten kerran vanha viisas mies sanoi, suuri voima tuo mukanaan suuren vastuun, näin minun setäni minulle sanoi. Ehkä minun täytyy siis pelastaa maailma, koska kyllä jonkun täytyy se tehdä. Sinulla on kyllä melkoiset taidot, joo. Minäpä opetan sinulle semmoisen tekniikan kuin sotahuuto. Käytä sitä niin paljon kuin huvittaa, tai silleen niin kuin, että mitenkä se sopii, joo. Tämän maailman rauhan vuoksi. Sodan huuto ja sitäkö sit käytetään niinku rauhan vuoksi. Kuule, sota ei tuo rauhaa! Sota tuo vain lisää sota, etkö sinä sitä tiennyt? Turpa kiinni. Sinä olet masteroinut Warcryn. Jee! Mihin sä meet? Moro, mä lähden tästä paskalle. Gaston! No mitä? Mennään tänne luolaan, mennään hakkaamaan Bloomeramon. Selvä homma. Pärjäthän sinä sille. No totta kai! Älä nyt muutu joksikin sakelin kanaksi, eikö kukoksi vai mikäli. Otetaan tästä vähän oranssia banaania. Ah, hyvää banaania. Minä hakkaan sinut, minä kynskillä, minä hakkaan sinut. Kuinka hyvä on tämä full power hyökkäys? Aaaaaa, pyhää voimaa! Oh yeah, suuri voima. Toi Rocky on ihan sakeli voimakas, by the way. Ei ole ehkä sinun verrattuna voimakas Gaston, mutta se on niinku kuitenkin niinku Rocky, eikö se aika voimakas? Isua, otetaan iisiksi, joo, isua. Jaha, siitä sai pitsästi, klap, pitsästi, moi. Jää, mä voitin! Kämpötteni. Mennäänpäs eteenpäin tästä. Eihän meillä nyt taas... Eihän tämä peli huijaa meitä. No, eiköhän tämä oikea suunta. Hei sinä siinä! Se on Megalogrommon tässä. Joo, koska... siitä lähtien, kun me tavattiin ekan kerran, niin minä olen... Joo, kyllä mä silleen niinku ajattelin, että mä voisin mennä kaupunkiin. Ja nythän minä olen mennyt kaupunkiin takaisin, niin... Tämä kaupunki on hyvin, tämä on ihan hyvässä kunnossa, joo. Minä olen tunkinut sulle tavaraa, jonka minä voimistani saan, eiköhän, joo. Käytä sitä sinun seikkailuissasi, joo, ja jotain sellaista, Minä aion nyt valehdella takaisin. Eikö minä nyt aion vaan makoilla täällä ja levätä hetken nyt, joo. Okei, kiitti, moro. Gigantic Twin Blade, yes! Me saatiin tavara, jolla voidaan muuttua Megalogrommoniksi, eikö niin? Oi, Megalogrommon, me saadaan Megalogrommon jostain Digimonista, miksi sinä välttelet minua? Älä viitsi, sakeli pervo! Häh, mitä? No ihan sama. Entsevomon! No mitä?
Minulla on veikkaus. No mitä? Me ei pärjätä silleen Bloomeraunille. No mitä? Koska sä et oo kovin voimakas edes pikku rohkeata vastaan tällä alueella. No mitä? No sitä vaan, että niin. No mitä? Haista paska. No mitä? Haista paska. No mitä? Haista paska. No mitä? Kuuma. Kuuma. Minulla on kiire. Reilu. Mun veikkaus on, että meidän täytyy tuhota Bloomeraamon. Sitten me voimme pelastaa hänet. Mutta sitä ennen odotetaan vaikka... Odotetaan seuraavaan päivään, että sulla menee kaikki täyteen. Ja sillä väliin hakataan tää Meraamon tästä. Ei me pärjätä sinne. Itse asiassa tämä on hyvä idea testata. Kuinka me pärjätään tälle? Jos me ei pärjätä tälle kovin hyvin, niin emme kyllä sitten sillekään pärjätä. Silleen Bloomeraamonille, jos me ei normimeraamonille pärjätä. Herran pieksut, lopetusliike! En tiedä miksi, mutta... Pampo! Huljelo! Anteeksi, ääni on kadonnut taas vaihteeksi. Ei me voida pärjätä sille Bloomeraamonille. Sä oot liian surkea tuota vastaan. Haista paska! Kuule! No mitä? Eiks meidän pitäis olla keräämässä restorefloppeja? Olemme liian kaukana sieltä. Muista, ensi vuonna. Täällä on vessa sitten. Muista se. No joo. Elikkä sinä muistutat minua, jos minulle tulee semmonen paniikki päälle, että apua, missä on vessa, niin sinä tiedät nyt, missä se on. No totta kai! Mitäs tuolla lukee? Minä en ymmärrä Digimon kieltä. Onks toi japania? Ei, kyllä sen täytyy olla Digimon kieltä, koska Digimonit puhuu Digimon kieltä. Mitä siellä lukee? Siellä lukee, että vaara, älä ole olemassa! No, just. No selvä homma, minäpä lähden tänne, enkä enää olemassa. Hyvä idea! Apua lakittaa! Lakittaa! Perkele! Helvetti viekö saatana. Varoitus! Korkeat surffaukset edessäpäin. Täällä on korkeita surffailu aaltoja. Katso. Legendaarinen taistelu. Ensemon vastaan Lady Devimon. Taistelu alkaa. 3, 2, 1, 0. No niin, Ensemon hakkas se. Kyllä, minä käytän kaston voimaa. Mitä helkkaria sulla miehen ääni? Anteeksi. Ette voi pärjätä minulle. Hiljaa, saatana, minä hakkaan sinut. Ette te voi minulle pärjätä. Ette te vain voi. Ja mehän pärjätään ensi vuoden pieksissä. Minä teen sen. Minä lupaan tehdä sen puolestasi. Hyvää työtä, Ette te minulle voi pärjätä! Minä olen eläinen vihon! Minä en voi käsittää tällaista! Hiljaa, saatana! Minä menen ääni! Hiljaa, kysyttäjä! Okei, apua! Herran pieksut! Väärä! Ei! Ui saakeli, se oli lähellä! Se oli lähellä! Lopetusliike! Pam! Holy arrow! Vielä vähän! Full power! Jee! Minä voitin legendaarisen taistelun! Kampattane! Me voitettiin potta legendaarisesta taistelusta! Hyvä on! Me päätämme jakson siis tähän! Kiitos kun katsoit! Ja nähdään seuraavassa jaksossa! Hyvästi! Hyvästi! Ha ha ha!